Spiritualismi on uskomus, jonka mukaan ihmiset voivat olla yhteydessä henkimaailman kanssa. Se on oppi henkisyydestä sekä maailmanlaajuinen elämänkatsomus. Tänään studiorajatiedon kirjaesittelyssä on Thea Holmin teos, Perhosvaikutus. Thea Holm on filosofian tohtori ja teologian maisteri uskon tieteestä ja systemaattisesta teologiasta. Tämä tietokirja käsittelee spiritualismia ja sen historiaa, sivuten teemoja kuten jatkosota, pakolaisuus, Suomen historia ja kummittelu. Samalla se on katsomus kirjoittajan äidinpuoleisen suvun historiaan spiritualismin historian kautta. Kirjan punaisena lankana on kuoleman jälkeinen elämä, jonka salaisuutta monet maallikot ja tiedemiehet ovat yrittäneet saada selville sekä meidän aikanamme että historian saatossa. Perhosvaikutuksessa Holm kirjoittaa spiritualismista, parapsykologiaa, tietoisuutta sekä rajakokemuksia käsittelevän tutkimuksen näkökulmasta, mutta oman suvun kokemukset syventävät aiheen käsittelyä ja tuovat sen lähemmäksi lukijaa. Tervetuloa lainaamaan kirjoja Rajatiedon erikoiskirjastoon Helsingin Malmin kartanoon. Meiltä löydät kirjoja yli sadasta eri aihealueesta, niin suomeksi kuin englanniksi. Lisätietoja löydät verkkosivultamme osoitteesta rajatieto.fi. Tervetuloa!